Viime viikon aikana Saksassa on tehty useita polttopulloiskuja, muun muassa turkkilaisia moskeijoita ja liikeyrityksiä vastaan. Tätä Rekolan raideasemaa, juna-asemaa voisi tällä hetkellä hyvällä syyllä kutsua Suomen raideliikenteen kipupisteeksi. Sunnuntain vastaisena yönä tuonne raiteiden väliin meni ilkivallan tekijä, joka rikkoi tuon turvalaitekaapin, joka siis ohjaa noita liikennevaloja siellä. Tällä hetkellä tämä palannut koppi on viety pois ja jäljellä on vain tuo kuoppa ja poliisin nauhaa. Mutta nämä jatkuvat myöhästymiset... On totta, että tämmöistä pientä ilkivaltaa tapahtuu aika paljon keväällä ja sitten elokuussa. Ja meillä on kampanjoita käynnissä koulujen kanssa, tiedottajien kanssa, jossa kerrotaan näistä vaaroista. Mikki päälle. Sulta puuttuu mikki. Ei ole vieläkään. No niin, eli palataan näihin. Tuomioistuin on tuominnut Suomen palomiesliiton 6 jäsenyhdistystä sakkoihin työrahavelvoitteen rikkomisesta. Viimennut Suomen palomiesliiton 6 jäsenyhdistystä. TV-uutisista hyvää iltaa. Hallitus pani sähkökriisin energiayhtiöiden heikon valmistautumisen. And selling more than one serving to a customer at a time. Dozens of establishments have had their alcohol licenses revoked this year. Cold but dry weather is in store for Finland today.